Ja pip. Moi rakkaat maa möröt, Indigo Ilves Tarotista. Mä oon Ilves, mä kuulostan kamalalta. Me nähdään nyt pitkään aikaan ihan turvan kanssa. Mä olin lomalla ja sit mä olin sairaslomalla. Totta kai mä sairastun silloin, kun on loma. Mutta vaikka ääni kuulostaa karselle, niin älkää välittäkö, koska tää on nyt elokuulle maa-elementin, eli härän, kaurin, neitsyn, aurinkokuun nouseva Venus, tulkinta. Pitää muistaa, että universumi ottelee ihmisten keksimään aikaa. Tämä voi olla elokuulle, elokuun alkuun, elokuun loppuun, tai jollekin nämä asiat voi olla jo käynnissä, tai jollekin nämä voi tulla vähän jälkijunassa. Ota se, mikä resonoi, jätä loput. Sä tiedät, mitkä viestit on tarkoitettu sulle. Ja joo. Leijonien kaudessa eletään. Leijonaportti energiat on jo aktivoitunut. Ja se huippupäivähän on 8.8. leijonaporttipäivä. Mä teen sitä sitten oman tulkinnan. Mutta isoja voimakkaita energioita on liikkeellä. Katsotaan, miten se vaikuttaa mun maamyrkyjen elokuuhun. Joo. Fair man, vaalea mies. Dealings or relationships with a man with blonde, grey or white hair. Eli jotain tekemisiä tai suhteita miehen kanssa, jolla on vaaleat, harmaat tai valkoiset hiukset ja yleensäkin kompleksi, vaaleat hiukset. Tai voi olla joku, jonka sä tiedät. Tai voi olla joku tuntematon, vielä tällä hetkellä tuntematon. Se ei kerro, onko se ystävä, se ei kerro, onko se vihollinen, se vaan on vaalea mies. Bag, pussi. Something important, judge as a new job or raise. Jotain tärkeää, kuten uusi työ tai palkankorotus. Se on pussi, se on varmasti täynnä rahaa tai kivoja asioita. Kaikki haluaa yllätyspussin. Mitä puhuttiin sitä rahasta? Tää on lompakko. Pay attention to your finances, eli tarkkaile sun finansseja. Eli rahaa voi ihan oikeasti olla tulossa. Joku voi ihan oikeasti saada palkankorotuksen tai jonkin rahakkaan projektin, jotain mikä tuottaa. Tämä voi olla myös joku sijoitus, joku mikä poikii jotain arvokasta. Ja lepakko. Take care, enemies are working against you. Ole varovainen, vihollinen, viholliset monikossa työskentelee sua vastaan. Liittyykö se tähän vaaleeseen mieheen? Voi olla liittymättä. Jotkut ihmiset kirkuu taustalla, kirkuu pimeydessä, you know. Jotain yritetään ehkä tehdä sun selän takana. Ja egg, muna. Success assured with good plans and hard work. Eli menestys on taattu hyvällä suunnittelulla ja kovalla työllä. Ehdottomasti mä näen, että tämä pussi ja tämä rahapussi, tämä kukkaro, tämä rahantulo, tämä liittyy jotenkin työhön. Tämä voi olla projekti tai palkankorotus tai joku bonus. Mä en näkisi, että tämä olisi ehkä mikään semmoinen arpajaisvoitto tai perintö. Mä näen, että tämä on jotenkin sun oman vaivan näköön ja omiin työpanoksiin liitännäinen. Mutta tämä muna. Sen ei tarvitse liittyä noihin rahoihin, näihin pusseihin, mutta se puhuu vain yleensäkin menestyksessä. Muna, se meinaa hedelmällisyyttä, fertility, jotain uutta. Se on kultainen muna, jotain uutta syntyy. Tämä voi meinata hedelmällisyyttä, jotain, mikä tulee tuottamaan tulosta, kun sä näet vaan vaivaa sen eteen. Sitten katsotaan Gilded Tarot Royal. Pakasta. Kas tää. Te monesti kysytte, että mikä pakka se on. Joskus muistan näyttää, joskus en. Yleensä in.
niin en kato käänteeseen, joka mä sanoin. Miltä näyttää elokuu mun maamöröille maahisille? Elokuulle 2022. Kauris. Ei, neitsytärä kauris, aurinkokuu, nouseva Venus. Jos tää ei nyt satu poliseen sulle, älä ole milläskään. Voi olla, että sä et vaikuta sun aurinkomerkissä just tällä hetkellä, vaan käy katsoa mieluummin sun kuun, nousevan ja Venus-elementtien tulkinnat. Ja sä voit myös tarkkailla tai seurata esimerkiksi vaikka sun kumppanin tai sun lapsen tai jonkin tärkeän ihmisen merkkiä myös. Sieltä voi löytyä lisää katsontokantoja, jotain, mikä tuo lisää infoa tähän sun omaan kanavointiin. Mitä viestejä? Nyt paistaa aurinko, oli niin helvetin räkäinen ilma, tämmönen syksy. Syksy oli, mä ajattelin paljon. Why God, why? Miksi me synnyttiin Suomeen? Kerrankin kun odotetaan sitä kesää, pitkä kylmä talvi ja sitten se tulee ja sitten se on silleen, nyt se on ohi. Mutta nyt paistaa aurinko. Kolme korttia hyppäs. Sauvojen kuningas, maljojen seiska ja maljojen vitonen. Tämä tuli myös tulielementille. Sulla saattaa olla tulta kartalla, taitaa olla tekemistä tulielementin kanssa. En pakota, mutta jotain irti päästettävää, fokus eteenpäin, kunnianhimoa, terveellistä kunnianhimoa, nähdään illuusioiden ja väärien tarjousten läpi. Irtaannutaan väärästä, irtaannutaan jostain, mikä pitelee meitä kiinni. Strength, voima, leijonan kortti. Leijonan energiassahan me nyt ollaan. Se on varmasti tätä leijonan porttienergiaa, kun huutelee nyt vähän kaikille. Sauvojen lähetti. Sauvojen vitonen. Ja judgment, tuomio. Voimaa, rohkeutta, päättäväisyyttä. Lempeyttä, ymmärrystä. Sitä puhuu voima. Asioiden taltuttamista, tilanteen hallitsemista, asioiden aikaansaamista, mutta ei pakolla, ei väkisin, vaan lempeydellä, luottamuksella ja antautumisella. Luotetaan siihen omaan sisäiseen voimaan, siihen missä tämäkin kortti puhuu, omaan rohkeuteen, omaan siihen upeeseen ihanaan tuleen, mikä palaa meidän kaikkien sisällä. Ja tämä mennään läpi vaikka harmaan kiven, mutta ei väkisin, vaan sillä peräänantamattomuudella. Me tiedetään, mikä meille kuuluu, minkä arvoisia me ollaan. Voima meinaa oman arvonsa tunnistamista. Sauvojen lähetti lisää tulta. Oines leijona jousi mies. Tämä on hyvin raikaista, tuoretta energiaa. Tämä voi edustaa ihmistä, joka on tulossa sun elämään. Hän voi olla nuorempi kuin sä siinä tapauksessa. Voi olla tulielementti, ei ole pakko, mutta tämä ihminen on jännittävä. Seikkailumielinen, seikkailuintoinen, elämänhalunen, elämännälkäinen. Jousimies-tyyppistä energiaa. Halutaan seikkailla, kokea ja mennä. Tämä voi edustaa ihan vaan sinua omaa itteestä. Tämä meinaa sen kipinän löytämistä, inspiraatiota. Inspiraation uudelleen löytymistä. Sitä puhuin kansossa, tein muutama tunti sitten tuon viikkotulkinnan. Instaan mua pystyy seuraamaan myös Instassa ja Facebookissa Indigo Investorot. Sinne tulee juttuja, mitä ei tule tänne. Instaan tulee päivittäiset, tai ainakin melkein päivittäiset kortin nostot ja viikkotulkinnot. Kandia käydä tsiikaa. Mutta siellä puhuttiin tästä uudelleen löydetystä inspiraatiosta, palosta.
seikkailun mielisyydestä. Mutta täällä on joku konflikti, se on tässä luennon keskiössä. Joku riita, ristiriita, konflikti, kilpailutilanne. Ehkä ulkoisessa maailmassa, ulkoisissa olosuhteissa. Totta kai tämä heijastuu myös sisäpuolelle, tai tämä voi olla jotain, mikä heijastuu sun sisäpuolelta ulkopuolelle, koska maailma on meidän peili. Me nähdään se, mitä me koetaan meidän sisällä. Tämä voi liittyä työhön, tämä voi liittyä ihmissuhteeseen, tai tämä voi olla sitä vaan, kun olosuhteet tuntuu heittävän kapuloita rattaisiin, kun olosuhteet vastustaa. Mutta mä luulen, että tässä on ihmisiä, jotka yrittää jollain tavalla jarruttaa. Mä näen nyt tämän, mulle tulee tämä kapuloita rattaisiin, joku yrittää hidasta, joku yrittää lannistaa. Eikä sen takia me just saatiin pakan pohjalle tämä voima. Että tietoisuudella, antautumisella eteenpäin, mutta ei väkisin. Ei väkisin. Tämä johtaa johonkin suureen. Tuomio. Tämä ei ole mikään haista paska, mikään kortti ei ole haista paska kortti, mutta sanon, se on suurta arkana ja tämä meinaa isoa. Tämä meinaa kutsua. Totuuden torvi, Gabriel puhaltaa tähän torveen ja herättää kuolleet uuteen elämään. Uusi mahdollisuus. Tämä meinaa jonkinlaista, tämä on niin kuin judgment call. Tämä meinaa tuomiota, tämä meinaa virallista, lopullista päätöstä johonkin asiaan. Jotain, mikä auttaa sitten synnyttämään uutta. Jotain, mikä herättää henkiin. Tästäkin mä puhuin siellä Insta-viikkotulkinnassa tästä. Jostain koettelemuksesta, jostain kivusta, mikä toimii avaimena siihen korkeampaan ymmärrykseen ja korkeampaan valaistumiseen. Tämä voi mennä uutta mahdollisuutta, viimeistä mahdollisuutta ihmissuhteessa jossain. Mutta mikä tahansa tämä sulle on. Tämä päätös, sä et pysty tekemään sitä päätöstä ja kuvittelemaan, että sun elämä jatkaa sitten aika lailla samalla linjoillaan kulkuaan. Tämä on joku päätös, joku valinta, joku tuomio, mikä tulee vaikuttamaan sun elämässä isosti. Lähdetään tarkentelemaan. Maa meroille maaisille elokuulla 2022. Miljoona. Ei kun mä tiedä, miten nämä tulee. Ne tulee näin. Niin on. Ne tulee noin. Siinä on sauva ja kuningas. Kuningas taas, fokus, itsevarmuus, rohkeus ja luottamus. Sauvojen lähetin ja sauvojen vitosen väliin tuli miekkojen ritari. Ilmaa, kaksoset vaakavesimies. Sulla voi olla kartalla tai voit olla tekemisissä elementin kanssa, mutta mä en pakota. Tää meinaa nopeata liikettä. Miekkojen ritari on kaikkein nopein liikkeissään. Se lähtee haasteita päin. Joo, hyvillä intentioilla, mutta sillä ei välttämättä ole suunnitelmaa. Sillä ei välttämättä ole suunnitelmaa, vaan se improvisoi ja katsoo, että miten nämä asiat nyt tästä menee. Ja sen takia se voi aiheuttaa tullessaan tai mennessä jotain. Vähän kaaosta, pyörämyrskyjä, trompeja tai turbulenssia, koska se on tässä sauvojen lähetin ja sauvojen femman välissä. Se voi aiheuttaa, tai voi olla kiistan lopettamista, hyvä tai vilpitön yritys tai tahto lopettaa joku kiista tai tämä konflikti, mitä tämä on, selvittää tämä solmu, avata se solmu.
Ja siinä on mukana tämä Sauvojen lähetin palo, inspiraatio, se liekki, että mitä helvettiä tässä tapahtuu, tämä voi selvittää. Eli nopeata liikettä, etenemistä. Täällä on kyllä, täällä on lopputulos. Hyvä lopputulos. Se tulee päätökseen. Sauvojen vitosen ja tuomion väliin tuli miekkojen kymppi. Dark Night of the Soul. Tämä on se alimmista alin fiilis, mielentila, missä joku on ehkä ollut. Joku tulee ehkä vielä pyörähtääkin siellä, mutta siltä nousee aina uusi päivä. Ja niin kuin mä sanoin, tämä tuomio, se herättää henkiin, se herättää uuteen elämään, se kutsuu nämä sielut luokseen ylös, korkeammalle, eli ylösnousuun, korkeammalle värähtelytasoille. Ja mitä pitää tapahtua ennen kuin me voidaan ylösnousta? Ekon kuolema tai ekon voittaminen. Tämä, että ihmiset puhuu ekon kuolemasta. Joo, mutta meidän ei pidä tuhota sitä ekoa. Mä oon aina nillittänyt siitä. Me tarvitaan sitä. Se on työkalu. Mutta eko ei saa ohjata meitä, vaan me ohjataan ekoa. Se suojelee meitä. Mutta se ekon romahtaminen on silti välttämätöntä. Ja se nimenomaan on ehkä tässä, koska Sauvojen vitonen kortti, sehän on myös ekon kortti. Riidellään, kiistellään jostain, mitä halutaan, mitä minä haluan. Ihan sama, mitä toi on mieltä, mitä se haluaa, mutta minä haluan tätä. Tämä on mun, minä ja minä. Ja se tulee kaatumaan. Romahus. Jonkinlainen, tämä voi olla joku pettymys, iso, suuri, helvetillinen pettymys, joku petetyksi tuleminenkin jopa iskun jälkeen. Sitä on ollut, joo. Iso hali kaikille teille, kelle tämä resonoi. Mutta siitä ja vaan siitä tilanteesta me voidaan ylösnousta. Kun se ego on murentunut, me noustaan ylöspäin ja sitten me pystytään ottamaan se ego taas käyttöön työkaluna. Täällä oli tämä lepakko. Pidä varasi, viholliset työskentelee sua vastaan. Se on ehkä tämä Sauvojen vitonen. Ehkä tulee joku tilanne, tai on olemassa jo joku tilanne, missä sun pitää vaan silleen nostaa kädet pystyyn, että mä en aio olla osallisena tähän enää. Tämä draama, tämä niin 3D-draama. Mun ei tarvitse olla hämmentämässä sitä. Miksi kukaan haluaisi olla hämmentämässä lisää draamaa? Jos jotkut haluaa toimia sitä ekosta käsin ja vaan pyöritellä sitä draamaa, ne tarvitsee sitä jollain tavalla. Se on surullista, mutta se on fakta. Sä et voi tehdä asialle mitään muuta kuin pelastaa itsesi pois sieltä ja kohti korkeampia energioita, korkeampaa värähtelyä, kohti uutta elämää. Miekkojen ritarin ja miekkojen kympin tarkentaa maailma. Ja se on syklin päätös. Tästä puhuttiin myös viikkoviestissä. Tämä on täyttymys, loppu, päätös, uusi elämä, täydentyminen, completion. Sä oot valmistunut tästä jostain syklistä, mitä sun ei tarvitse enää ikinä lähteä toistamaan, kun sä osaat haudata tämän Sauvojen vitosen konfliktin oikein. Täällä voi olla ihminen tai ihmisiä, jotka tulee sua auttamaan. Sauvojen lähetti miekkojen ritarina voi olla ihmisiä, jotka auttaa sua. Tai sitten täällä on yksi ihminen, joka inspiroi sua, rohkaisee sua, rohkaisee olemaan urhea ja elämän nälkäinen. Ja lähtemään miekkatanassa niitä haasteita päin. Ja voittoon, täydentymiseen. Mutta se vaatii sitä kovaa työtä ja omistautumista, hyvää suunnittelua,
yhdistäkää se hyvä suunnittelu tähän miekkojen ritarin energiaan, niin mikä tässä voisi mennä pieleen. Miekkojen kymppi meinaa loppua, päätöstä, kympit on täyttymyksiä, finito. Ja maailmankaikkeus on se the loppu, valmistuminen. Nähdään nämä tapahtumat siitä perspektiivistä, korkeammasta perspektiivistä. Ja ymmärretään, että miksi kaikki tapahtuu. Ja voidaan olla kiitollisia siitä. Mutta mä näen täällä henkiin heräämisen, uuden mahdollisuuden. Katsotaan sitten Oracle of Mystical Moments tähän loppumurusille armaille maaötököille. Mitä viestiä? Menestys on taattu. Senhän se sanoi toi munakin. Menestys on taattu kovalla työllä ja hyvällä suunnittelulla. Ja maailmankaikkeus meinaa nimenomaan menestystä. Pure nature. Puhdas luonto. Luetaan se täältä. Eli armo, kukoistus, nuoruus, tuoreus ja raikkaus. Tämä nuori nainen kukoistaa, kun hän on muuttumassa naiseksi. Tämä nuori tyttö kukoistaa, kun hän on muuttumassa naiseksi. Hän rakastaa hänen kehoaan. Ja hän on tietoinen hänen uniikista kauneudestaan. Niin kuin tämäkin tyttö tekee, vaali sitä kauneutta, minkä luonto on sinulle antanut. Näe pehmeys ja hienous. Ja pidä nuoruuden salaisuudet omassa sydämessäsi. Punainen pioni symboloi kunnioitusta ja kunniaa. Näitä hyveitä, jotka meidän täytyy tunnistaa omassa itsessämme ennen kuin voimme rehellisesti jakaa meidän todellisen luontomme muiden kanssa. Rakasta omaa ittees, rakasta omaa kehoos. Pidä nuoruuden, nuorekkuuden, eli taas sitä, sen raikkauden, tuoreuden salat omassa sydämessäsi. Tästä tämä oli aikaisemmassakin, mä tein tulielementille äsken tulkinnan. Siinä puhuttiin samassa ja muutenkin on tullut tosi paljon tätä viestiä tästä lapsen energiasta, nuoruuden energiasta, lapsenomaisesta ihmettelystä, ihmeestä, sitä miten me saadaan niin paljon enemmän meidän jokapäiväisestä elämästä, kun me lähestytään maailmaa sillä lapsenomaisella ihmettelyllä. No niin, kertokaa fiiliksiä, mitä tästä jäi. Arvostan kovasti, jos tilaatte kanavan, jätätte kommenttia ja peukkua. Ei maksa teille yhtään mitään, mutta on mulle äärimmäisen iso apu. Jos sinua kiinnostaa tilata henkilökohtainen tulkinta, niin ohjeet siihen löytyy tuosta boksista alhaalta. Oo ystävällinen ja lue kaikki ohjeet tarkasti läpi. Päästään kaikki helpommalla. Mä palaan sitten vissiin jo ihan parin päivän päästä tuon leijonaporttitulkinnan kanssa. Siihen asti pitäkää huolta, ootte rakkaita, me nähdään taas.